Ja väitän, että jos puhutaan tieteellisestä tieteellisestä tutkimuksesta ja näistä, ja mulla olisi ollut sykemittari, niin mun haluaisi aloittaa rauhallisemmin, jottei pulssi nouse liikaa, ettei tule niin sanottuja maitohappoja vedä tönkki. Mutta mä väitän, että silloin kun ihminen on tunteensa larannut ja saanut sellainen hurmiotilan, ylivainion meiningin, niin silloin saa raja-aitoja ylittää ja silloin ei tule maitohappoja niin paljon kuin tieteellisesti on todistettu, koska se ihmisen hurmostila hajottaa periaatteessa niitä, vaikka se voi olla, että se ei ole fysiologisesti mahdollista, mutta ihmisen sisuskalut nahkan sisällä, sielu ja kaikki tunnetilat, ne on paljon hienompi laitos kuin avaruusalus, minkä ihminen on keksinyt. Ja nämä on sellaisia ajatuksia ja seikkoja, mitä sellaiset ihmiset, jotka on maunoppia lukenut, mutta ei ole kovia kilpailutilanteita, painetilanteita kokenut, niin ne ei voi ottaa näitä huomioon.